All right. Se olisi maanantai ja ensimmäinen koulupäivä. Toinen pieni kertausta, mitä tänään nyt sitten on tapahtunut. Eli tulin kouluun tuossa 10 aikaan. Kävin International-toimistossa tuon mun aikataulun kanssa. Käytiin vähän mahdollisuuksia läpi. Sitten ne sanoi, että ne ei voi sitten suoraan siinä selvittää, joten ne lähettää sähköpostia. Sitten mä olin sellainen, no mulla ensimmäinen kurssi alkaa joka tapauksessa vasta 1:00. Joten mä voin ihan, ei korjaan, 2:00, joten mä voin ihan hyvin mennä takaisin kotiin. Mä menin takaisin kotiin. Sitten mä sain siellä sähköpostia, että tää ja tää onnistuu, tätä ja järjestetään näin ja näin. Ja sain sumplittua itselleen sitten neljä toimivaa kurssia. Ja 5:ttä vielä vähän arvuutellaan. Eikä se tarkoittaa sitä, että mulla ei maanantaisin ole yksi luentotunti. Sitten mä tuun tänne kouluun takaisin. Kello on nyt 2:20. Mulla piti alkaa luento 3:00 about niin kuin 3 kerrosta alempana juurikin tuossa. Ja tilanne on nyt sitten se, että sitä luentoa ei ole koskaan järjestetty. Ja todennäköisesti tässä on kyseessä sitten semmoinen niin sanottu tuutoritunti, joka on siis varattu sinne aikataululle. Eli periaatteessa siinä vaiheessa, kun ruvetaan tekemään itsenäisiä projekteja ja tämmöisiä ryhmätöitä ja muuta, niin sitten kalenterissa on näitä opastus- tai ohjaustunteja. Ja tämä oli nyt semmoinen, mutta koska se kurssi ei itsessään ole vielä alkanut, niin sitten sitä ei järjestetty. No. Toivottavasti se kurssi kuitenkin toteutui, mutta se vieläkin pelko vähän perseessä, että mitähän mä täällä nyt opiskelen, koska niin kun ensimmäinen päivä koulua takana mä en ole ilmoittautunut mihinkään, mä en ole käynyt yhdelläkään luennolla ja niin poispäin, että vähän jännittää kyllä, että mitähän tästä tulee. Muita juttuja, mitä tapahtuu, niin sain sähköpostia, että täällä on toimii semmoinen kerho, mikä on siis kiipeilykerho, ja ne ilmoitti, että vuoden ensimmäinen kiipeilykerta on keskiviikkona koulun jälkeen, eli mä lähden sitten 6:10 keskiviikkona polderoimaan paikallisen kiipeilykurssin kanssa, koska se ei maksa kuin 10, joten mikä se mukavampaa, kun ottaa vähän pumppia käsiin ja mennä katsoa, että pystyykö 20 kiloa kevyempänä kiipeämään mihinkään, kun silloin kun oli yli 100 kiloa, niin se oli vähän hankalaa muuta kuin niitä helpompia reittejä polderoida menemään. Mut sellainen siis ensimmäinen koulupäivä. Mitähän tästä sitten tapahtuu? Huomenna pitäisi olla paljon enemmän kursseja, toivottavasti niistä joku edes niin kun oikeasti tapahtuu, että mä taas tuun huomenna sitten turhan päivän kouluun. Terveisiä täältä paikallisesta kiipeilykeskuksesta. Täytyy sanoa, että alkuvaikutelma on vähän nihkeä. Että kun täällä on tosi hieno toi iso köyskiipeilyseinä. Ja se on tosi hyvin tehty. Siinä on kaikki reitit merkitty ja kaikki palikat ja käsiotepaikat merkitty. Mutta mua ei itse hirveästi inspiroi toi valjaiden varassa roikkuminen. Mä itse tykkään enemmän polderoinnista, mutta tässä on semmoinen ongelma, että tuossa näkyy vähän sen, niin täällä on tosi huonosti noita polderointireittejä, ei ole millään tavalla väri koodattu eikä merkattu, että se on lähinnä tommonen seinä, joka on nyt parista kohdasta hassun muotoinen ja tietyllä tavalla, niin kuin, että etsi oma paikasta. Tuolta löytyy ehkä 1, 2, 3 semmoista niin selkeästi merkattua, että, niin kuin, että mitkä ehkä alkoi jostain loppuun johonkin. Se oli paljon semmoisia reittejä, mitkä ensinnäkään ei alkanut mistään, että oli keltaisia palikoita ihan yläreunassa. Ne oli semmoisia, että sinne ei pääse ei sivuilta, ei alhaalta. Ja mä oon vaan silleen, että tässä ei ole oikeastaan mitään järkeä. Toiseksi niitä on aika vaarallinen meno täällä, että tuossa saattaa kiivetä
5-6 tyyppiä melkein vierekkäin ja sitten siellä porukkaa spurdoilee ja siinä alapuolella on melkein joku sieltä saattaa tipahtaa, mikä on tässä tällä seinällä tosi helppoa. Mutta mikä sitten on se hauskaa siinä. Jatkoa seuraa jatkoselutusta silleen, että mikä sen tuota, kiipeilyhallin tilanne on. Eikö tuota, siellä oli sitä hallia pyöritti semmoinen tosi mukava Irkun kaveri, joka harrasti itse ihan oikeita vuorikiipeilyä. Se sanoi, että tota, siellä on vähän semmoinen ongelma, että paikanomistaja ei halua maksaa sille tota, reittien rakentamisesta, mutta se tavallaan olettaisi, että sen pitäisi tehdä sitä. Et jos se haluaa niin kun, tehdä sinne reittejä, niin se pitäisi tehdä periaatteessa ilmaiseksi vapaa-ajalla. Ja tota, sen lisäksi toi ilmeisesti niin juttu on näin, että se polderointiseinä, koska siellä, sinne ei kukaan niitä reittejä rakenna ja siellä ei ole, se on, ei ole kovin aloittelijaystävällinen, niin sen takia siellä ei sitten kukaan kiipeilekään, joten se on myynnissä, koska se ei tuo rahaa tilalle. Ja tätä tyyppiä, joka siellä työskentelee, hän aika avoimesti sanoi, että häntä suorastaan vituttaa tämä, että joudutaan luopumaan tuollaista. Mitä enemmän seiniä, sen mukavampaa se on kaikille. Toinen juttu, eli koulussa menee vielä vähän hassusti. Mulla olisi voinut olla torstaina aamusta iltaan koulua. Sen sijaan mulla loppujen lopuksi olikin vain yksi tunti, koska ensimmäistä tuntia aamulla ei järjestetty. Ja illan viimeisiä tunteja niin todennäköisesti ei järjestä myöskään. Ja sen lisäksi mä en edes tiedä, olenko mä niillä vielä mukana. Että tällaista tänään. Riesta. Se olisi sitten lauantai. Ja tänään olisi mun vuorossa sitten seuraavaa. Tuolta satuin yksi päivä kulkemaan tuolla keskustassa ja pongasin sieltä tämmösen liikkeen kuin Trading Card Tralee. Olin silleen, että käydäänpäs siellä katsomassa. Tosi pieni liike, hyvin vähän mitään silleen niin ostettavaa. Siellä oli paljon mätkykortteja ja Pokemonia ja Yu-Gi-Oota ja tommosia, muutamia lautapelejä ja sitten X-Wingejä ja tommosia. Se minkä mulle pisti silmään oli se, että siellä pelataan lauantaisin Dungeons and Dragonsia, joten ajattelin, että haa, nytpä on oiva tilaisuus mennä vähän katsastamaan, että mitenkä täällä pelataan dunkkua. Joten nyt tässä juuri hyvin, kun kello on vähän ennen yhtä, niin meipä sinne sitten katsomaan, että millainen meinit siellä on. No niin. Nyt on ensimmäinen kouluviikko takana. Muutama pointti, mitä on tullut mieleen. Ensinnäkin paikallinen koulutussysteemi tai koulutusjärjestelmä on, tai niin kuin ihmiset ylipäätänsä tosi epäsäännöllisiä, epäjärjestelmällisiä, se tuottaa vähän harmaita hiuksia. Mutta että niin kuin ärsyttää se, että ei olla ajallaan ja sitten ollaan viime tikkaa ja tässä vähän semmoista niin kuin joustamattomuutta, mutta muuten kyllä ihan, mutta ihmiset on kivoja, opettajat on kivejä niistä. Niiden puheesta saa itsellesi hyvin selvää. Jos ei ota lukuun sitä, että yksikin opettaja sanoo siinä, missä me ollaan, sanotaan, että niin kuin, niin täällä se on se, you know. Mutta sää on ollut tuulista ja parina päivänä semisateista. Tänään paistoi aurinko, joka oli ihan hirveän mukava yllätys. Vähän hakee vielä paikkaansa tämä elämä täällä Irlannissa, mutta no, yksi viikko takana ja monta vielä edessä. Sellainen ensimmäinen.